Ootko muuten ikinä ollut soittimen sisällä? Minä nimittäin olen. Mä oon urkujen sisällä, eikö nää urut oo? Tää oli ihan paras paikka niinku haastattelu. Tervetuloa tosiaan tänne 2 minuutin rippikouluun spesiaali spessu superjaksoon, joka todennäköisesti kestää pidempään kuin 2 minuuttia. Koska Jumalasta kyllä saa tiivistetysti puhuttua 2 minuutissa, mutta uruista ei missään tapauksessa voi puhua pelkästään 2 minuuttia. Ei. Tänään mulla itse asiassa on, kun on spessujakso kyseessä, niin minulla on myös erikoisvieras täällä. Pia Laasonen on täällä minun kanssani, ja Pia on Jyväskylän seurakunnan yksi kanttoreista. Minähän olen tosiaan pappi, mutta minähän en tiedä uruista yhtään mitään. Ja nyt tällä hetkellä olen tosiaan urkujen sisällä. En ole ikään käynyt täällä, tosi jännä. En tiennyt, että tänne edes pääsee tänne sisälle. Urkujen sisälle on ihan hyvä päästä, jotta niitä urkuja voi huoltaa. Niin. Ja virittää ja korjata ja tehdä. Joo, täällä on paljon pillejä, mihin ei saa koskea ollenkaan. Ja mitä sitä kopauttaa, niin kuuluuko sitä ääni? Se menee todennäköisesti mutkalle, se pilli. No kerropa nyt lyhyesti, että mitkä on urut? Tai mikä on uru? Onko se niin kuin monikossa vai yksikössä ylipäätään? Urut. On iso soitin, sen toiminta perustuu paineilmaan ja erilaisiin pilleihin ja siihen, että sitä paineilmaa päästetään niihin pilleihin. Ja soittaja koskettimistolla availee oikeastaan venttiilejä ja sitten se ilma pääsee tuolta lyijyputkia pitkin monen mutkan takaa palkeista sinne pilliin ja sitten se soi. Yksi pilli antaa aina yhdenlaisen äänen. Täällä on myös tosi ahdasta täällä urkujen sisällä. Ja pitää olla varovainenkin vielä. Ei osu mihinkään, koska jos mä osun johonkin, niin sitten on urut epävireessä. Mä haluan katsoa mikä täällä. Siellä on ovi. Täällä on ovi. Siellähän on... Täällä on Eikö se ole kanttorihuone sieltä? Joo, tää on kanttorityöhuone täällä. Täällä on myös urkuihin olennaisesti liittyvää Felix-kurpitsaa. Urkujahan pääosin käytetään niin kuin kirkoissa, mutta siis onko urkuja jossain muuallakin kuin kirkoissa? Mistä urut on ylipäätään niin kuin tullut? Urkuja on paljon kirkoissa, niitä on myös konserttisaleissa, mutta urut on tullut kirkkoon alun perin Byzantin hovista. Frankkien kuningas Piipin Pieni sai urut lahjoituksena. Se oli tuolla 700-luvulla. Ne vietiin sinne kirkkoon ne urut mukana ja niitä käytettiin tässä hovin juhlallisuuksissa. Tässä! Nämä on siis alkuperäiset urut. Voiko se soittaa näillä? En. Nämä on siis Taulumäen kirkon alkuperäiset urut, rakennettu 1930. Ja kun puhutaan urkujen polkemisesta, niin tässä on polkimet. Kanttori siis ei polje, vaan hänellä pitäisi olla urkujen polkija, joka polkee ilmaa tonne palkeisiin, eli keuhkoihin. Kattokaa näin, kahvat oikein laitettu ja täältä näin voisi sitten lähteä polkemaan. Tästä saa hyvää tukea polkemiseen. Mutta nyt en rupea polkemaan, vaan käyn laittaa ihan oikeasti nuo urut päälle. Sillä välin meikä on täällä, koska missä muuallakaan olisin, kun urut laitetaan päälle. Et katsotaan miten käy. Mä en tiedä yhtään mitä täällä tapahtuu, kun ne urut laitetaan päälle, että rusennonko mä jonkun alle vai... Kattokaa. Ilma virtaa. Tää on vissiin se urun keuhko, ainakin yksi niistä. Nyt periaatteessa vissiin pystyisi soittamaan sitten niitä urkuja. Paljonko tämmöiset urut maksaa? Yksi tommonen pillirivistö maksaa toistakymmentä 000. Yksi semmonen äänikerta. Mikä niissä maksaa? No niissä maksaa se käsityö. Joo. Ne tehdään kaikki käsin, yksityiskohtaisesti juuri siihen urkuun. Niin, kyllä. Jos haluat tukea suomalaista käsityötä, niin osta urut. Siis mitä nämä on? Nämä on äänikertoja. Joo. Äsken kun me katsottiin niitä pillejä, niillä oli aina yhtä pilliä, saman näköistä pilliä eri koossa pitkä rivi. Niin jokaisen tämmöisen nappulan takana on semmoinen pillirivi. Sitä sanotaan äänikerraksi. Principal on semmoinen perus äänikerta. Sitten urkuri voi rakentaa vähän sitä sointia lisäämällä erilaisia, eri mittaisia pillejä. Otetaan Principalin lisäksi puolet lyhyempi pilli, jolloin siellä soi.
Sitten voidaan ottaa vielä enemmän mukaan. Laitetaan tommonen kornettimixtuur, missä on sitten vielä lyhyempiä pillejä, josta tulee kaunis sointikruunu. Kutsutaan meidän basisti mukaan. Otetaan jaloille täältä. No millaista musiikkia uruilla voi soittaa? Voiko sinä soittaa muutakin kuin virsiä? Uruilla nyt voi soittaa mitä musiikkia vaan. Kyllä ne taipuu monenlaiseen, että ja sitten se vähän riippuu kanssa siitä urusta, että minkälaista musiikkia sillä kannattaa soittaa. Nämä on tämmöiset romanttiset urut. Näillä voi soittaa vähän semmoisia laajemman soinnin vaativia urkuteoksia. Sitten ne barokkiurut, mitkä on tuolla alakerrassa, niin Bachi toimii tosi kivasti sitten taas niillä. Siis tässähän kirkossa on 2 urut jostain syystä. Tuolla noin, onko ne nyt pääurut sitten isot urut kuitenkin, isommat urut. Ja sitten täällä on tämmöiset pienemmät urut. Miksi Pia on 2 urut yhdessä kirkossa? On hyvä olla tässä etualalla urut, koska ne palvelee tästä helpommin sitä orkesteria, mikä on koolla, mutta myös sitä Jumalan palvelusta. Mutta hei, miltä se suvivirsi kuulostaisi nyt näillä? Kerroit mulle jo aikaisemmin, että sulla on omat kengät niinku uruille. Joo! Joo. Miksi? Mitä? No, tämmönen. Nää on nyt tämmöset vaniliininpunaiset. Urkuja pitää soittaa sisäkengillä. Semmosella, millä ei kävellä ulkoa, ettei tuu hiekkaa, likaa. Sitten pitää olla mahdollisimman jalan myötäinen se, ettei tuu sivusäveliä, että saa tarkasti osutettua varpaan tai kantapään siihen jalkion koskettimelle. Niin sen takia omat urkukengät. Joo. Tääkin oli ihan uutta mulle. Mistä urkukenkiä saa? Kenkäkaupasta. Kenkäkaupasta? Miesten tanssi, siis tommoset vakiotanssikengät, mitä tehdään miehille, niin ne on erittäin hyviä urkukenkiä. Pro tip. Jos Joo. soitat urkuja, niin voit ostaa miesten tanssikengät. Joo. Kyllä. Kyllä, menen heti ostamaan. Kiitos kun katsoit, tykkää tästä videosta, jos tykkäsit siitä ja jaa sitä eteenpäin kaikille ystäville ja niille, ketkä ei ole ystäviä ja tilaa myös tää kanava ja kommentoi kaikkea, mitä herää uruista sinulle. Nähdään taas ensi kerralla. Hei hei!